esittelemme teille. Iskun kestävä, kone pestävä, erittäin tehokkaasti lämpöä eristävä. Ehkäpä läsnä oleva kuin lätkä matsissa konsanaa. Ei sano vaan ei, haluu heti tietää monta saa. Ei hätää. Osaamista enemmän kuin tsäkää, ei just mätää, mut vähän. Tää on aina suht tätä, mitään pahempaa kuin parkkifirman laskut oo sen. Ainoan, jonka voit heittää suoraan tiheimpäänkin kasvustoon. Joka tapauksessa pyhempi kuin moni oli jutut jakauksesta heitin, vaikka toki eka tovin otin. Voi kysyä, onko mitään järkeä puhua tällä tavalla? Me tarkistaa tapahtuma aika janalta se meni. Ainekset kattilaan, pari minuutin kiehautus ja yöksi aromipesään hautumaan. Karaoke laulu vaan. Et voi väliin kertoa vitsejä, luottavainen, vaikkei suomalainen osaa myydä itseään. Hyvinkin yksinkertais. Hakee silti vertaista, dear Watson, en oo lekuri, mut jos on pakko, niin mie katson. Ei näytä kunto ees välttävältä, mut hällä välpä. Pikkumainen vittupäällä on vittumainen pikkunälkä, kun kaikki muuttuu. Se on uskomaton uutuus. Täältä alas tultuu, kattoo jalkoja, et luutuus. Markkinoiden merkittävin, melkein läpi turhan kovaa. Näin helppoa se on. No on, on, kunhan osaa, soita heti, niin kuuluu. Kuulet, mitkä on ne suuret virtaansa vailla olevat mahdollisuudet. Yeah.